Tänä aamuna on semmoinen fiilis, että jotenkin mieli jättimäinen määrä kananmunakasta ja siis suolakurkkuja. Kello on siis 6:30 ja aurinko paistaa. Koska minulla ei ole suunniteltua tekemistä seuraavaa 4 tuntia, niin voi olla, että me ei mennä koiran viereen pötköttelemään. Jatko unille. Because I can. Otetaanko Siiri jatkouneet? Otetaanko? Otetaan jatkouneet, kun sinäkin olet niin väsynyt. Takana, niin tollaset pikku kokovartalon saunapeltit ei oo kuule, ei oo huono idea. Nyt on kuulkaa hyvä olla ihmisen. Me taisi hikoilla kaksi vappupukkia pois. Katsotaan meikit tulee väissä. Joo, joku on siirry tuolla vintillä. Wow. Tällä mennään tänään. Mulle tuli semmonen ihan crazy fiilis nyt, että koska on kevät, koska minun on pitänyt tehdä tää tosi miljoona kertaa jo, niin minä ajattelin, että minä lähden käymään Ikeassa. Minun pitäisi pistää kukat uusiin multiin, koska on tullut tosiaan kevät. Tai ainakin nyt pariksi päiväksi ennen kuin se ilmeisesti taas viikonlopuksi kylmenee. Mutta mitä sitten? Emme tarvi niitä parvekkeelle vielä laittaa, me laitan ne kotia. Mutta sitä ennen ruokitaan toi. Olisiko nyt sinun ruoka-aikaa? Olisiko ruoka-aikaa? On. Se söi niin aikaisin aamulla, niin se on tässä viimeisen tunnin vahtanut, että anna ruokaa. Tällaista ihanaa mössöä. Nam. Kahvinkeitin pois päältä. Ja todellakin, it's IKEA time. Siis siisteitä on se, että on pukenut liikaa vaatetta päälle. Että täällä on oikeesti niin lämmin täällä ulkona. Ja jes! Ja tääkin kun tulee autoon istumaan, että täälläkin on kuuma. No ei kato miehän kekkasinkin, ettei me mitään Ikea onkaan menossa. Miksi me menisin Ikeaa, koska Bauhaus on lähempänä ja kuitenkin ne samat asiat löytyy sieltä ja ihan varmasti yhtä edullisestikin. Niin totesin, että miehen Eilahankin tästä kulkaa Bauhausiin. Miehän on ihan varmasti ainut ihminen tässä kaupungissa tällä hetkellä, ketkä on kekannu sen, että hei, miehän haluan laittaa, kuulkaa, kasvia multaan. Perkele, tossa olisi kierrätyskeskuskin. Taso, kukkataso. Jos löytyisi sellainen, ettei tarvisikaan ostaa mitään uutta, vaan nimenomaan löytyisi joku vanha. Meniköhän me ohi nyt? Se eka kertaa elämässäni sellaisessa kodissa,
missä kasvaa siis kukkaset. Ja nyt me jotenkin ihan hämillä näiden kanssa, että nyt tykisi meillä ostaa kaikki täältä. Että meillä oli sellaisia, mitkä puhdistaisi ilmaa. Ja sitten kuulemma olemassa semmoisia, mitkä puhdistaa näistä kaikista älylaitteista lähtevää jotain sotkua. Kyllä me täältä jonkun kukkasen matkaa ostaa. Jotenkin mulle aina tulee mieleen minun puukeskusajat, kun tuolla on paljon, no tietysti tuo on tämmöinen jättimäinen paikka, mistä löytyy kaikkea, mutta sitten kun siellä on se semmoinen niinku tuoreen puun tuoksu ja tämä kevät ja tämä aika, kun ihmiset rupeaa rakentamaan terasseja itselleensä ja saunoja ja kaikkea, niin minulle tulee semmoinen niinku tosi semmoinen nostalginen ja hyvä fiilis, koska se oli oikeasti ihan superkivaa silloin, kun me oli siellä puukeskuksella töissä. Sitten tuli niitä asiakkaita ja myös se oli jotenkin ihan tosi kiva olla ihmisten kanssa ja suunnitella niiden kesäterassia ja saunaa ja kaikkea. Ja kaikilla oli jotenkin semmoinen hyvä fiilis, että jes, että nyt te laitetaan tää, laitetaan kuule, kesä tulee ja laitetaan kuule juhannukseksi terassi kuntoon. Nyt minulla on sitten vähän loppuaikaa tässä, koska minä ajattelin, että minä menen tästä suorilta Katrin luokse, koska minä lähden tsekkaa sieltä itselleni yhtiä housui tai jotain kivaa, koska minä olen lauantaina menossa Euroviisu-katselmukseen, Euroviisu-biisi-katselmukseen, eli pääsen arvioimaan kaikkia 43 Euroviisu-musiikkivideota. Se on 4 tunnin suora lähetys telkkarissa siellä. Mikko Silvennoinen juontaa sen. Crystal Snow on siellä, mikä on ihan siis maailman hauskin ihminen. Sitten siellä on Viki Yleksiltä ja Papana Naama. Ja miuta jännittää, koska minä en ole Viki ja Papana Naamaa koskaan aikaisemmin tavannut omasta mielestäni ainakaan, niin minulta vähän jännittää. Mutta myös tuntuu, että minä otan teidät mukaan sit sinne. Olipa maukasta. Pienenä tyttönä minulla oli unelmatyöpaikka oli sellainen, että sit kun minä olen iso, niin minä haluan olla siis sellaisessa työpaikassa töissä, missä minä pääsen käymään yksin lounaalla. Niin aina kun minä menen yksin lounaalle, niin minä toteutan tota lapsuuden haavetta. Se on aina yhtä siistiä. Minä sanoin niin kuin pikku Hannalle, että you made it, you made it. Siinä on. Kiitos. Joo, vitsikästä tosiaan tajusin, että me tuossa vietin Katrin kanssa 1,5 tuntia aikaa, mutta en tajunnut kuvata sitä ollenkaan. Kyllä se on ihan oikeasti olemassa, se ei ole mielikuvitus ihminen, mutta ehkä vähän nyt mysteeri teille. Mutta nyt on vaatetta ja nyt me lähden kotia istuttamaan noita kukkasia. No hei muru. Hei muru. Mitä sä oot täällä touhunut? Mitä sä oot täällä kuunnellut? Kuunnellut taas radiota. Siis minä vihaan kuntoilua. Minä olen aina vihannut kuntoilua. Se ei ole koskaan ollut sellainen, niin kuin, miten se nyt sanoisi, semmoinen luonnollinen, ihana asia. Että minulla on oikeasti tarve lähteä juoksemaan tuonne pihalle lenkkeen. Siis minä kadehdin niitä ihmisiä, ketkä siitä pystyy. Minusta ei siihen ole. Et kerran minulla oli joogakausi. Minä jopa jaksoin varmaan semmoiset melkein vuoden päivät joogata. Sitten menee silleen överiksi. Sitten minun pitää niin kuin joogata silleen niin 4-5 kertaa viikossa. Että siinä ei ole niin kuin mitään järkeä. Sitten pitää 4-5-6 kertaa viikossa käydä sauvakävelemään, ainakin joka päivä, koska jos emme joka päivä sauvakävelemään, sitten me on huono ihminen. Joskus minulla oli kuntosalivillitys, tai ei koskaan kuntosalivillitys, mutta sitten niitä ryhmätuntivillitystä, minä ravaan niillä ainakin sen 5-6 kertaa viikossa, koska niinku on pakko. Niin sen takia se on ihanaa, että on toi koira, että vaikkei se mennyt Siirin kanssa mitään tuommoista crazy-ulkoilua tai että kunnon niinku hikilenkkeilyä, mutta onpahan se nyt kuitenkin ulkoilua.
miksi aina pitää ajatella, että se harrastus on nimenomaan jotain, että se pitäisi olla semmoista pakokuntoilua, jos se sit vaan pidä. Et esimerkiksi se voi olla tämmöistä niinku kukkaharrastusta. Siis mulle kävi äskettäin ihan kammottava juttu. Mun oikea kamera toi mun Sonin kamera. Se kaatui tossa pöydällä. Laitoin noit mun viherjuttuja, niin sit se heilui ja sit saatana meni kaatumaan. Ja mä en tiedä nyt miten sille kävi, että onko se enää kondiksessa, että kävikö sille linssille jotakin. Ja ei välitä siitä. Mulla on tuolla kassillinen vaatteita Katrilta. Niin lauantaina mie oon TV2:lla. Euroviisu katselmuksessa 4-tuntinen suora show. Arvioidaan kaikki 43 Euroviisu videota, biisiä. Siitä tulee siistiä. Mä ajattelin itse asiassa, että taktiikka on nyt tää, että mien paneudu niihin yhtään. Mien vedän silleen niinku, mä uskon, että siellä on ne ihmiset, jotka tietää kaiken niistä. Mien vedän niinku silleen, että mikä tuli fiilistä niinku ensinäkemältä. Sillä laillahan se kansa päättää silloin viisupäivänäkin. Mie luotan siihen semmoiseen intuitioon, mikä siinä sitten tulee siinä hetkessä. Siellä siihen vaan myy unihousujen päällä. Onko ne unohtunut lattialle ne unihousut? Siinä sä istut niiden päällä. Mut kiitos, kun katsoit videon. Tänään on ollut tämmöistä kaikennäköistä kivaa touhua. Nähdään sitten ensi videossa. Ensi video taitaa ollakin enemmän semmoinen euroviisupainotteinen, koska mie ajattelin ottaa kameran mukaan lauantaina, kun mie on siellä euroviisukatselmuksessa. Niin sit vois vähän muistella 10 vuoden takasta, koska minulla tosiaan tulee 10 vuotta täyteen. Ja itse asiassa saattaa olla, että mie ehkä ensi viikolla uskaltaudun teidän kanssa katsomaan sen minun viisuvedon, mitä minä en ole siis vielä tänä päivänä nähnyt. Kymmenen vuotta. Sen näki siis 200 miljoonaa ihmistä, mutta minä en ole sitä koskaan nähnyt. Minä vaan muistan omassa päässäni, miltä se tuntui. Ja tilaa kanavaa. Minä haluan saada 1000 tilaajaa täyteen. Ja sitten voitaisiin keksiä jotain specialia. Tai kommentoi alle, jos on jotain sanottavaa. Tuleeko sinulle tämmöinen vaihe, että sinä haluat ostella kaikenlaisia kukkasia? Tiedätkö sinä yleensäkään mitään kukkasista? Minä en oikeasti tiedä mitään kukkasista. Ja ahdistaako jotakin ulkoilu? Mitä Siiri? No mut hei. Moi moi.